perussuomalaiset näitä ehdokkaat. Marttiina Houtsonen. Katsotaan, tuleeko täällä ketään tuttua vastaan. Tai onko mä tunnistaisin. <tos> <tos> nyt, nyt, nyt näyttää, vai, se, mä en tiedä mikä siinä on, mutta jos jollakin on hattu päässä, niin sit se lupaa aina hyvää, <coughs> en mä tiedä tietoliikenneteknikko. 68 vuoteen, herran aika. Ja se on ruotsia, mitä helvettiä. Mä nyt vielä ensimmäisen. Mikä tää on? Ensimmäisen mainitaan ruotsia ja sitten englantia. Vikana Suomi. Mikä persoarikas tää on olevin? <laughs> mitä? Se sama on mieltä sen kai, että pitää olla kerran viikossa kasvisuokapäivä. Tää on joku huumorveikko. <laughs> selkeästi. <laughs> Tässä onkin kysymyksen väärin. Mielenkiintoinen vastaus kyllä kieltämättä. Mä en myöskään kirjoittanut mitään niinku tota tekstiä näihin. Ei okei. Okay. Näissä ei ole missään mitään tekstiä. No. Ei sitten. Miks nää näyttää jotenkin tutulta? En tiedä. Se näyttää tullut näin yhtään päähän, niin kuka se voisi olla? Ruohonen Lerner. Ruohonen Lerner, kuulostaa tosi tutulta. Hmm. Mä otan sitä jackpottia, että menee jälkeen toisella sen hatun päässä. Nyt on mielenkiintoisesti kropattu kuva kieltämättä. Samsa Rydman. Niin Etotööllä ja siinä on Suomen lippu ja kädet ristissä. Nyt, nyt on pakko tutustua kyllä ehdokkaaseen. Ammatti audiovisuaalinen ohjaaja ja valokuvaaja. Koulutus joku muu. Öö, Poliittinen kokemus ei mitään näistä. Lähiluonnon puolesta säilytetään Lähiluonnon puolesta säilytetään Malmin lentokentän luonto. Joo, okei. Okay. Helsingistä vaelluskaloja ja ykköspaikka. Ää, joo. Tästä tääkin niitä mieltä, että pitää olla kerran viikossa vähintään kasvisruokapäivä. Mitä ihmettä? Mikä homma? Ja persoehdokkailla nyt, en mä tiedä, me ollaan nyt vaan kaksi siis klikattu, mutta siis tää, tää on nyt yllättänyt, mutta kyllä. Täällä on kyllä selkeästi vaan vähän ty tylsiä vastauksia. En niin jo tähän kysymykseen, oli se Twitterissä pyöräisen joku kuva, missä oli se tyyppi sanoi, että ei missään nimessä, et ostin kortsut 16-vuotiaana tai pöllin faijalta kondoomit hieno vastaus kyllä. Sillä on vähän tylsiä vastauksia. Me halutaan jotain meemimateriaalia. Me varmasti löydät, mennään tämän jälkeen katsoa kristallipuolueen vastauksia, niin sieltä varmasti löytyy hyvä hyvää meemumateriaalia. Jari Kilpinen. Erkki Eki. Ihan vaan sen takia tuossa Eki, niin mä veikkaan, että tää on tutustumisen arvon ehdoksi. AV-asentaja äänimies. Paavo Väyrynä. Tapahtumateollisuutta on tuottava. Malmin lentoasema tulee säilyttää ja pitää käytössä. Yksityisautoiluehdotukset tulee turvata. Häh? Tääkin on laittanut täysin samaa mieltä. Mitä? Mä haluaisin nyt nähdä tota... Mikä on koko persupuoleen kanta tähän? Nyt mä oon klikannut kolme okei, molemmat haluaa täysin samaa mieltä, että kerro viikossa <coughs> se värkästä. A. Ah, no niin. Kiitos, Pullasors. Tästä tuli taas mua ADHD esille. Hyvä, että joku kertoi vihdoinkin. Eli tää on täällä. Okei, no niin. Mä oon kokonaan, että täällä on nämä mun vastaukset. Ja mä luulen, että mä niinku ikään kuin menin uudelle sivulle, eikä ne muistaisi niitä enää. Eli ehdokkaan no niin. Eli täysin eri mieltä. Eikö se ollut, oli kaikkien niiden muidenkin kohdalla siis? Oli varmaan näin. Olettaisin mitä me käytiin ne kaksi aiempaa perus, persuehdokasta. Oliko? Muistaaks ihmistä? No. Okei. Okay. Eli jokseenkin samaa mieltä sitten tästä. No niin, hyvä. Mm. kirjoittanut mitään näihin vastauksiin. Miksi taisi olla, että pitää olla kasvisruokapäivä. No niin. No, Näistä ei tunnu nyt moni kauheasti jaksamaan kirjoittaa noita tekstivastauksia. Oscar Viiding, nice. Ei kyllä, nyt ei kyllä mitään tuttuja ihmisiä tullut kauheasti vastaan. halla on päätymistä, odotan tässä myös. Marko Hamila on tuttu. Ah, kappas. Täs Marko Hamila on vastailla. mä olisin perustellut noihin vastauksia, jos enemmän, kyllä enemmän kuin suotavia. Joo, koska nämä moni näistä kysymyksistä on semmoinen, että se jättää tosi paljon tulkinnan varaa, että mitä se ehdokas välttämättä tarkoittaa sillä vastauksella, kun ne on me on sillä ne kysymykset. Tiedät toimittaja, kyllä olet Marko Hamila. Minulla ei ole esikuvia politiikassa. Suomalaiset politiikan isoista nimistä mainitsisin kuitenkin Risto Rytin ja Vaino Tännerin. Jaha vaalilupaukset ydinlämpöä Helsinkiin. Kun, kun, kun kivihiilen polttaminen Helenin laitoksessa aikanaan lakkaa, tuli se kaukolämpöty ottaa ydinreaktorissa. Ja kun ydinlämpölaitoksessa lähellä tai lämpö voitaisiin tuoda toivottavasti joskus rakennettavasta Loviisa kolmasta. siis tämä haluaa ydinre, y, ydin, tota, reaktori Helsinkiin. No, mikä siinä? <coughs> keskustatunneli nyt. Autoilun paikallis- ja CO2-päästöt laskevat nopeasti. Perusteet autovastaiselle kaupunkisuunnittelu ovat vanhentuneet. Ehkä. Jotain rajaa kasvuun. Ensin päästöennustaisiin tullut kasvusuunnitelmia. Asumisen hinta nousee yli kipurajan. Syrjäytyä mutta emme tarvitse. Ja yksi sellainen jännä ratkaisu, että sä voit rakentaa esimerkiksi lisää taloja. Mutta ihan mielenkiintoinen vaaliteema sillä, että mä en halua, että Helsinki kasvaa. No niin, täällä on nyt kirjoitettu tota, jotain. Kouluissa voi hyvin olla kasvisruokapäivä vaikka kaksi kertaa viikossa, jos ruoka kelpaa oppilaille, mutta ei mitään ylhäältä annettua määräystä pidä olla. Uh, aha. Jos halutaan vähentää kouluruan ilmastovaikutuksia, on liian kaavamaista erottaa liha- ja kasvisruoat omiksi kategoriaksi, ja molempien kategorioiden sisällä on paljon hajontaa. Siis, että se, niin kuin se ongelma on, että se kirjataan. meillä on joka tapauksessa meillä on ikään kuin ylhäältä tulevia käskyjä siitä, että minkälaista kouluruoan pitää olla. Et, et se on joka, en tiedä, haluatko se purkaa senkin, että se on ihan täysin ihan sama, mitä kouluissa tarjotaan ruokana. <coughs> Koulaisten pitäisi voida äänestää kouluruoasta. Kuka tämä oli? Ää, Marko Hamilo on <coughs> Ää, tiedetoimittaja. Se on tänne. Voidaan me kertauskin ottaa Marko Hamilosta nopeasti. Ai <coughs> niin, jota sen oikea media, mä olin sen unohtanut kokonaan mutta siis äh, Marko Hamilol, äh, hän on kertonut se psykologian opinnot, koska hän totesi niin olevan soopaa. Sitten Hamil on kertonut olevansa kiinnostunut evoluutiopsykologian malleista ihmisen yhteiskunnan selittämisessä. Jännä juttu, mikä siellä saattaa kiinnostaa siellä evoluutiopsykologiassa. Äh. Mutta joo, Mark Hamilol. Da, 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 da. Ruotsi Suomen on tällä saralla jatkunut vuoden tartuntamäärät sekä kuolleiden määrät eivät tuo ajatusta siitä, että vapaaehtoiset toimet riittäisivät. Kappas, mä samaa mieltä. No, tääkin on, tääkin on. No niin, oho. Hamila yllättää sieltä. Ahaa, taas Hamila yllättää. uhu. Tää häiritsee mua, kun tässä on tää Nää kaksi asiaa tässä, niinku... Mun silmä automaattisesti keskittyy tähän enemmän. tai on ärsyttävästi tehty tää niinku... Ulkoasu tässä. Että tota, et mä laittaisin niinku ehdokkaan tonne, koska tämä näyttää, että tässä on kaikki nämä muut on tyhjää. Niin kun sä lähdet tästä katsoa, että missä on ehdokkaan niinku vastaus, niin sä automaattisesti katot tältä puolelta, etkä täältä. Sun <laughs> menisi taas katsoa vähän väärin tätä tuossa aikaisemmin, piti muistuttaa itselle sille, eikö sä oot alhaalla se ehdokas. <coughs> Suomessa ei pidä enää kasvattaa minkään ryhmän verotusta. Jaha. Mitä ei edes maahanmuuttaja. Et sä haluaa maahanmuuttajille omaa veroa. Ää, mä, haluun, mä, haluun, mennä niihin tota, maahanmuuttokysymyksiin. Mitä? Hamila, mitäs teet? Mitä Hamila? Kannattaa sä pakkaruotsi, hä? Lapsen aivojen kehitykseen kuluvat herkkyyskaudet, jolloin tiettyjä asioita oppii erityisen nopeasti ja vaivatta. Kieltä puhuminen ilman vierasta korostusta on helpointa oppia ennen kuudetta luokkaa. Kaikkien kielen opiskelu voi, olkoon voisi varhaistaa. Tää ah, on se hei. Amela muista äänestäjäkunta. No, no tässä se sentään muistettaa. Helsinki ei tarvitse humanitaarista maahanmuuttoa. Tai itse asiassa kien, kien, mielenkiintoinen tämä humanitaarinen maahanmuutto termi. Äh, Sillä viitata siihen, että Helsinki ei tarvitse tota ruskea Hieno maahanmuuttoa. <laughs> Hienoa nämä kieltojilmasto aina. Kaupatyövoiman maahanmuuton vähentäminen johtaisi siihen, että työnantajat eivät voisi maksaa riistopalkkoja työntekijöilleen, mutta ehkä kestäisimme sen halpatyövoiman maahanmuuton vähentäminen. kun meillä ei tule... <tosittelu> siis joo, mutta siis tässä pitää muistaa siis se, että toki jos me pidetään siis semmoinen tilanne, että, tota, ähm, että, me ei missään että meillä olisi ikuisesti semmoinen maahanmuuttokategoria, millä ei anneta sosiaaliturvaa tai muuta, niin sitten tämä pitäisi paikkansa, mutta tota, lopulta he, kun he saavat Suomen kansalaisuuden, niin hekin pystyy välttämään niin sanottua riistopalkkaa. Nyt kun puhun riistopalkasta, niin puhun siis semmoisesta, missä tota, just mitä on tehtykin näillä, jotka on tota, just prosessissa, että saa sen turvapaikan tai ei, niin päätyy sitten joutuu tekemään jotain tosi, tosi, tosi duuneen sillä, että sä 10 euroa päivässä palkkaa tyylisiä juttuja. Mutta se, ole, se ongelma ei ole siis siinä, että ne muuttaa ihmisiä se on hakuprosessi, vaan se on asia, mihin pitäisi puuttua muilla tasoilla sata ruotsi ruotsiksi kysymeksistä mielestäni ei ole mitään väärää että ruotsin kieli on vaihtoehto opiskella aiemmin jos vaan lapsi haluaa koska pakkoruotsi on hirveä vitu pakkoruotsi vitu pakkoruotsi pakkoruotsi <impression> tota, äh. mä mä näitä rallenkääs siis syytä panostaa nimenomaan ruotsiin että se, se on mulla edellä se on mulla edellä koska pakkoruotsi <smallistetin> <Dartmouth> <smallistun> Ei mulla siis oikeasti ole mitään hirveän niin kuin, sillä, että mä olisin täysin eri mieltä siitä, mutta pitää, tota... pitää, aina, aina, vastustaa. asiantuntijoita kaikenlaisia kulttuurin, tieteen tai urheiluhuippuja tietysti tarvitsemme, mutta Vastasin täysin samaa mieltä, koska uskon, että useimmat äänestäjät hahmottavat kysymyksen samalla tavalla kuin minä. Humanitaarinen ja halpatyövoiman maahanmuutto on poliittisesti jakava kysymys, eikä kukaan ole osaajia pois ajaamassa. Tunnuska, pakkoruotsi. Samo vastaus, pakkoruotsi. Mä aivotan ihan lukas. mä vaan sanon pakko <mys> Mut siis, tääkin on siis semmonen, että siis meille tulee niin kuin oikeasti ihan huippukoulutettuja ihmisiä, jotka päätyy siivojaksi jo tällä hetkelläkin. Koska tietenkin, jos, Eri, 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 kuin valkoihoiset opettaa jossain toisessa maassa, niin se tarkoittaa automaattisesti huonompaa koulutusta. Tämä on niin oikeasti, mitä meidän yhteiskunta vielä tänäkin päivänä Suomessa toimii. Mutta mut, mut siinä on myös sekin ongelma, että tota, se on, se on sama, samantyylinen ratkaisu kuin se, että esimerkiksi sä näet, että tuolla joku tyyppiä vuotamassa kuiviin sillä, että se vuotaa verta ja sit sä oot sillä, että Tota, joo, mä voisin soittaa ambulanssi, mutta paljon sä tienat vuodessa. Kui, kui älykäs sä oot? Ai mitä? Et ole erityisen älykäs, no kuole siihen. Se on, se on, aika vastaava tapa vastata tämmöiseen, koska tämä puhuu täällä humanitaarista. Jos se oikeasti tarkoittaa humanitaarisella maahanmuutolla, niin kuin sitä mitä sen pitäisi tarkoittaa. Eikä vaan sitä, että mä en halua tänne ruskeita ihmisiä. Eli siis ihmisiä, jotka oikeasti tarvitsee apua, jotka muuten kuolisi. Se ei yllätä, että tähän oli vähän vaikea vastata heti. Onpa se kauhean pitkä vastaus. Mä en muista enää, mitä tuota kohtuullista korvausta vastaan, mitä täällä... Ai niin, Pride-tapahtuma. Tää on silleen, että... Kannatko homoja oikeuksia? No siis... En, mutta ja sitten silleen... Katsotaan mitä tää lukee. tapahtuman brändillä edistetään monenlaisia asioita, joista kaikkia ei voi pitää yleisesti hyväksyttyinä. Homo ja lesbojen yhdenvertaisista oikeuksista lähtenyt liike on uudelleen määritellyt avioliiton. Jaha. Tämä on, tää on tota... ajan rakennetta muutettu ja muuta. Mikä ei ollut millään tavoin edellytys homojen ja lesbojen yhdenvertaisten oikeuksien toteutumiseksi. Erityisen huolestuttava asia on, että translaki, joka johtaisi aie aiempaan alempaan kynnykseen käyttää hormonaalisia kirurgisia keinoja sukupuolidysforian hoitoon, Aiempaa alempaan kynnykseen. Oh my god. Se, se kynnys on kyllä sillä, että nyt se, on, se on jossain täällä, se kynnys, niin kuin, missä se on. Siis sitä ka kaikki ne ongelmat ja asiat, mitä siihen liittyy, se kuinka hankala se prosessi on, se kuinka alistava se prosessi ja muuta. Niin sitten kun se on täällä, niin sit sillä. Että me tota, mun käsi on nyt enää suoraan, että vedetään sitä tähän kohtaan. Alennetaan taas sitä kynnystä. Niin tota... Joo. Mä samaa mieltä, että se alentaa sitä kynnystä, joka on ihan vitun korkealla valmiiksi. Joka on hyvä asia. Vaikka laitiketieto näyttää sillä, että tämä olisi käypähoito. Citations niitä, kyllä vähän. Se voi vaan julistaa, että lääketieteessä ei ole näyttää sillä. Ja siellä mä vaan, aha, no sit se on just niin. <coughs> Tuhat merkkiä riitä lääketieteellisen argumentaation esittämiseen. Ihan. asia pitäisi keskustella kunnolla läpi julkisuudessa ja lääketieteellisessä yhteisössä, ihan kun sitä ei olisi keskusteltu. Tiedä ymmärtää, on taas lokkautunut chattiin tässä tota Marko Hamila. Ennen kuin eduskunta asiasta päättää. Ihan ei, ei, mitään keskusteluja käyty, missään ei ole mietitty lääketieteessä. Mä en, tiedä, mä en tii, mistä se hoito on tullut olemassa olevaksi. Kukaan ei ole näköjään missään keskustellut tai pohtinut asiaa, se on vaan tup tupsahtanut jostain yhtäkkiä. Sieltä on sit, yhtäkkiä on tuonut tämmöisen hoitomuodon ja väkisin laittanut sen olemassa olevaksi asiaksi. Liputtamalla luodaan painetta ja translakivoima jonkinlaisena ihmisoikeuskysymyksenä. Mitä? Okei. Okay. Uhuh. Me puhuttiin, että tämä on symbolinen että liputtaa niin tapahtumakunta niin, mutta näköjään, uh, uhuh, no kyllä nyt varmaan vasemmiston näköjään pitää kannattaa tätä, jos on näin vahva vaikuttamisen keino. Ja se ehdotus vastakkaisten mielipiteiden kuulemisesta herättää epäilyksen siitä, kunnioittaako vastaväittäjä ihmisoikeuksia. <köh> niin mä en tiedä, että jos, tota, jos sä haluat vaikeuttaa ihmisten kykyä hoitaa itseään, tietyn ryhmän kykyä hoitaa itseään, niin mä tiedä. Se on, joskus jatkossa saattaa tehdä semmoisen todella ison loogisen hyppäyksen ja ehkä päätellä siitä jotain. <tos> <tos> Olisiko maksuta joukkoliikenne? Eikö vittu, mä haluan halua pitää vitu kommunismia Helsinki. <coughs> no niin. <coughs> Ja, nyt ollaan asia ytimessä. Mä mietin, mietin, että mitä Hamialla on mieltä muista maksuttomista palveluista, kuten esimerkiksi niistä kirjastoista, mistä se puhui tuolla ylempänä, että ne on hyvä juttu. Sillä, että onko Hamialla mielestä kirjastot kommunismia? <tuh> Ensin tulee pyrkiä siihen, niin, silleen, niin, että käytännössä erityisen ongelmallisia maahanmuuttajia että no ylläri, että ne on sulle erityisen ongelmallisia. Mutta tota, paras keino on vaan sitten, että meillä ei ole maahanmuuttajia. Ja, sit, no, ja. Eiku, aini, raittaa humanitaarista. Eli, eli, paras tapa ratkaista tämä on siis se, että tota, me ei oteta sellaisia ihmisiä, tietysti, jotka on niin kuin, kuolemassa jossain maassa, niin, että siellä on sisällissä muuta, niin me annetaan kuolla siellä, niin se on paras tapa niin kuin, ehkä kuin, ehkäistä. hyvä, syvä, no, niin. Jokainen datasetit avoimia, voisi ottaa frekvenssin kommunismi samasta, toivottavasti on, mutta mä vähän päälle ei välttämättä Joo, kyllä. Malmin lentokenttä ehdottomasti. Oliko tääkin mitä? Liiallinen väestönkasvu sekä maahan että maassa muuton takia. Meillä on kyllä aika paljon asuntorakentamista, mitä Helsinkiin mahtuu. Me, me, tosiaan Helsinki ei ole mikään New York siis tällä hetkellä. Mä en tiedä, onko huomannut, että me ei asuta New Yorkissa. Täällä tota, on aika paljon tilaa rakentaa edelleenkin. Meillä ei myöskään erityisen korkeita taloja. Meillä on yleisesti talojen korkeus neljä kerrosta suurin piirtein. Meillä on me rakennettu myös tosi matalasti Helsingissä. käyttäytymisohjeet. Se oli sitä. unohdin jotain kysymyksiä. Vahva ja johtaja. sitä se tarvii. Ja mennään, täällä on niin paljon ehdokkaita, niin mennään eteen, eteenpäin. Ai ai, nyt on kyllä äijä, äijä kuva. Petri Beckman. No, Kasarilla kasarille ysärille niin se ei ollut matalamman sosiaaliluokan ongelmalla että älä se rupea historialla pätemään. Just tommosia akateemisia eliittejä puhuu jostain historiasta, vittu. Juha Karjalainen. Nuutti. Päivihön. Totta, totta. Tässäpä on joku tuttu vastaa. Eli, no siis Tom Pakkalainen. Hmm. Jos Siellä niin Tomi. Mut se, on vähän tyyli. Matias Turkkila, no niin, Kamppi Ruoholahti. Siellä, siellä, duunari perus duunari, ehdokas Kampissa asuu ja niin edespäin. Tässä on poliittista esikuvaa. Se on semmoinen, että siinä voi olla vastaamattakin näköjään. Lupaan tuoda julkihavaitsemiani niin epäkohtia, kähmintää, kaverikapitalismia ja niitä rakenteita, joilla suomalaisia köyhdytetään tarkoituksella. Niin se on vasikka, vasikaksi kunnallisvaltuutusta. Hyvä tavoite. Pitkäaikainen tavoitteena on saada kansalaisten ääni kuulumaan päätöksenteossa. Lupaan tukea ihmisten oikeutta puhua vapaasti. Täällä on myös kaksi tavoitettavaa. Niin kolme kai oli aika monella ehdokkaalla, mitä tuossa luettiin. Suomessa tunnetusti hivuttamisen meininki. Ui vitsi. Tiedätkö, jos sulla on yksi kasvisruokapäivä, niin sen jälkeen, tiedätkö, tota, en mä tiedä, Soros hallitsee sun koulu. Eikö pikkuhiljaa mennään johonkin suuntaan? Kasvispäivät ruppaavat muuttamaan hyvin nopeasti kasvisruoka viikoksi ja kuukausiksi. Aha, eikö se pitkä matka veke Tällä argumentan tyylillä on nimikin. Jos nyt kuitenkin annettaisiin lapsia itse valita lautasille ruokia, jotka heillä itsellään maistuvat. Aika hot take, kyllä hei. eli, eli siis lapset ihan itse. Siis, ihan itse saa päättää, mitä ne syö. Mitäköhän ne päättää, mitä ne haluaa syödä. Joku voi valita kasvikset, toinen syö mieluummin lihapullia. Antaa heidän itsensä valita. Ideologista pakkosyöttöä he ehtisivät saada myöhemmälläkin iällä. Jaa. se, se että me vaaditaan, että ei saa olla päivää, niin sehän ei, sehän, se, se ei ideologista. Se on ö, objektiivista tai jotain. Dan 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 tuntuu et mä haluan tota Aha tätä sen mitenkään tekstillä sanon yhtään mitään tässä. Mä äsken luin täältä jotenkin ruiskojen vaiti olla velvollisuutena nopeasti. mä sen mitä Mä en tiedä, mitä tämä vastaus niin kuin <mys> <mys> Koska sit mä siinä, mun kysymys on, että miksi sä oot täysin samaa mieltä, että sä oikeasti täysin samaa mieltä siis sillä, että sä kannatat sitä, vai asiassa. <mys> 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 kiitos, kiitos Matias tästäkin. Mutta joo, me halutaan mennä taas maahan maahanmuuttoon ja terve myös kaksi raajalle. Älä pilkkaa ihmisiä. Pilkkaa, mä ihmisiä täällä. Jaha. Opetus ei tarvitse olla tunnullista, mutta kristilliset perinteet kunnia. Okei. Okay. Siitä foorumi ateistit kauheasti kyllä tuu tykkäämään. Miten? Kuntani pärjäsi hyvin ilman maa, mutta... Ei va, maa. Ei va. Tää on tämmönen äh, filteplank. <coughs> ei maa, sit. No, selvä. Uh, turvapaikkajärjestelmä luotiin aikoinaan yksittäisille ihmisille, mutta se on muuntunut massa muu maahan mass massamaahanmuuton välineeksi. Mitä? Et aikaisemmin joku yksi ihminen on tullut Suomeen aina kerralla. <th Ohio> tota, selvä. Nykyinen turvapaikkajärjestelmä pitäisi ajaa pikimmiten alas. Suomeen ei ylipäätänsä pitäisi saapua ihmisiä. Aha, jotka tarvitsevat kotoutumispalveluita. Ää, niiden ulkomaalaisten, jotka, jotka, tänne saapuvat, pitäisi pärjätä ilman päivähoitopalveluita. Ää, eli jos joku briteistä muuttaa tänne, jos päivä... Oi, mitä? Mitä tarkoittaa päivähoitopalvelu? Siis hetken, tarkoittaako tämä nyt siis niinku... Siis, että sä oot jossain... Mä, mitä? Mä mä päivähoitopalvelua on kyllä kuullut pä vähemmin ehkä se on joku aika virallinen termi. Mä yritän miettiä, mitä tämä tarkoittaa. Äh, turva eivät työllisty, saivat he kotoutumispalveluita tai eivät, ja kotoutumispalvelut kuormittavat raskaasti kaupunkia. Jaha, no sit näin. Laitetaan puhua vain niistä turveksista edelleen Näköjään. Se on, jotenkin tuttu, että, niinku, että niinku Nön termit on ihan sille aina kaikki sekaisin. Että jossain vaiheessa kaikki, kaikki jotka Suomen ulkopuolisia, on turvapaikanhakijoita. Niin, että jos joku, joku muuttaa tota, vaikka Microsoftilta Jenkeissä ja muuttaa tänne niinku vuodeksi viisumilta tai muuta, niin sekin on turvapaikanhakija tai jotain tällaista. <tuh> Mitä? Dun dun, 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 Mitä? Joukkoliikkeiden institutionalisoimista kannattaisi välttää kuntaliputtakoon liputuspäivien mukaisesti. Kaikki muut voivat liputtaa mitä haluavat silloin kun haluavat. Ja siinä oli kunnan sentrismen vastaus. Me olisit ollut kokeilemaan maksanut leukalle ilmaisia lounaa ettei ole olemassa. Sen takia sen nimi on maksuton eikä ilmainen. Hyvä sillä lailla, no, ei, ei, voi olla ilmasta maksu joukkoliikaa. Joukkoliikaa on nykyään erittäin voimakkaasti supentoita. Ihan syystä, koska siitä se tulee tosi paljon rahaa takaisin. Kumipyöräliikenne on erittäin raskaasti verotettua. Kumipyöräliikenne on kyllä uusi termi tällainen. Tämä suhde on vinoja kuormittaa Suomen kansantaloutta ja teollisuuden toimintaedellytyksiä kohtuuttomasti. Se, että meillä on toimiva julkinen liikenne. Okei. Okay. <coughs> se, sen on pointti, miksi joukkoliikenne on tosi hyvä asia kaupungeissa. Mä tiedän, että se on äärimmäisen hankala pointti, mutta siis... Me esimerkiksi katsotaan vaan siis sitä, että minkä määrän ihmisiä vaikka metro voi kuljettaa versus se, että tota, et se, et ne, jos on 30 ihmistä, jotka liikkuu yhdellä metrovaunulla. versus on 30 ihmistä, jotka ovat 30 autossa, niin tämä on tosi hankala päättelytehtävä, mutta siis se metro kuljettaa enemmän ihmisiä jatkuvalla syötöllä. Ja toinen, mikä siinä on esimerkiksi hyvä asia, niin on siis se, että me, me ollaan nähty, me, me, tiedetään kaupunkeja, missä on hirveän paljon autoliikennettä, ja me tiedetään, mitä siitä tapahtuu. Ja se, ja se tapahtuu myös Suomessakin jatkuvasti. Että siis autojen päästöt on semmoisia, jotka jatkuvasti tappaa ihmisiä ja aiheuttaa terveysongelmia. Se ei ole mikään semmoinen, että se vasta yhtäkkiä alkaa jostain tietosta, vaan tälläkin hetkellä Helsingin ilmassa jatkuvasti aiheuttaa terveysongelmia. Myös kyllä välillisesti sit myös kuolemiakin ihmisillä. Että mitä enemmän me aina voidaan vähentää niin, kuin niin sanotusti vaikka no, bensaliikennettä, niin se on jatkuvasti vaan parempia ja parempi asia sanoin bensaliikennettä, koska tietenkin sähköautot ei sitten samalla tavalla siis tuota sen tyylisiä liikennepäästöjä. No niin, joo. Da, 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 Mikä raatikainen Sitä on myös tutulta. Julkista liikennettä voi käyttää myös vanhukset ja, ja on, siis, on myös, meillä on pakko olla, jo, vaikka, vaikka, olisi minkälainen ideaali tota, keskustalainen tai muu persuunelma jostain ja kokoomuslainen unelma jostain yksityisautoilu utopiasta, niin silti. Mutta aina mitään, onhan siellä on hei alla, onhan. Ja mitä silti, silti, varmaan sillä takia, että no voihan me sitten vanhemmat korjattaa autoilla. Sähköautoissakin on se polttomoottoriongelma, että ne pitäisi työpäivän ajaksi varastoida johonkin, joo sähköautoissa on siis monia ongelmia, mutta en voinut vaan sitä lisätä siihen, kun puhuin siitä, että minkälaisia niin kuin tämmöisiä terveydellisiä haitallisia päästöjä bensamoottorit aiheuttaa. Tämä Väinö Tanner on kyllä tullut jo muutamassa kohdassa. Hän on vaan yksi vaalilupaus. En kaiken käytettävissä olevin keinoin edistää perussuomalaisille äänestäjille tärkeitä tavoitteita. Ää, kiitos, kiitos Hallohan. Tai vähän sillä, että joku, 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 jossain kaupassa joku kysyisi, hei Juha, mitä sä, tota, mikä sun tavoite on täällä? Mä oon erittäin hyvä myyjä. Ah, okei, okay. Kiitos. <coughs> yes. Hyvä. Kasvisuoka vastaus. Kyllä hieno. Jokseekin eri mieltä. Tämä on nimittäin mielenkiintoista, koska <coughs> tuota, Halla piti aika montakin puheenvuoroa siinä kuuluisessa kasvisuokakeskustelussa. Et me ollaan, me, ollaan, vähän, me ollaan vähän hivutettu tässä. Miten tärkeämpänä sitä, että hyvää kasvisluokaa on aina tarjolla vaihtoehtona. No, Sentrismi vastaus, että aina on tarjolla. Aha, ei pelkkää, vaan aina on tarjolla. Noniin sitä kyllä on aina tarjolla. Siis ainakin silloin, kun mä olin koulussa, niin aina oli tarjolla vaihtoehto, Tai kasvisruoka siis sillä, että se oli silti laktoava vaihtoehto aika usein. Aha, kiinnostaa itse asiassa tämä vastaus. Suomalaiset ovat varsin auktoriteettiuskoisia ja noudattavat annettuja ohjeistuksia. Näyttävät pakkokeinot istuvat huonosti suomalaiseen luottamusyhteiskuntaan. Öm. Minusta tuntuu, että me kyllä ollaan aika uvuja, jos meitä pakotetaan. Katsotaan, ja kuinka paljon me saadaan sitten niin jokaisessa kysymyksessä tämä tuo tuo esille että tota, koronakriisi on kuitenkin osoittanut, että eräinen maahanmuuttajayhteisön kohdalla sana ei aina tehoa. Mitä sä haluat, haluat sanoa? Kerro nyt suoraan, sä haluat sanoa jotain. Selkeästi haluat sanoa jotain. Ja se myös siis sekin, että, että sillä miten meidän pitää ymmärtää todellisuutta, että se pitää paikkansa tilastollisesti siis niin myös esimerkiksi Yhdysvalloissa tosi massiivisesti. Siis koronatartuntoja on ollut enemmän tota, Äh, muilla kuin valkoihoisilla arjalaisilla. Se, se, on tosi jännät mistä se voisi johtua. Se, joku voisi miettiä, että se on varmaan geneettinen syy varmasti. Se on ainoa järkevä selitys. <laughs> niin, tota, Suomenkin kohdalla niin ne syyt riittyy siihen, että tota, arvatkaa ketkä joutuu tekemään sellaisia duuneja, että ne ei voi olla niiden etätoimistossa. Ja sitten toisena on myös sit se, että arvatkaa minkälaisessa sosioekonomisessa asemassa ne todennäköisemmin on. Ja sitten kolmantena on myös siis se, että meillä on myös eriarvoista niin tiedotusta tietyllä tavalla. Et nythän on siis ollut hyvänä, että esimerkiksi on tullut samankielisiä uutisia ja niin edespäin. Mut, mut niin ja siis se on tietenkin ymmärrettävää, mun mielestä on ymmärrettävää, että ei voi olla sillä, että ne tekee uutisia sadalla eri kielellä tyyliä ja niin edespäin. Mutta tota, mut meillä on monia sellaisia eriarvostavia tekijöitä, mutta me voidaan toki laittaa meidän mietintä myös päähän ja miettiä, että onko se geneettiset syyt, että onko niiden geeneissä jotain, joka ajaa niiden käyttäytymistä, vai voidaanko me selittää sitä ympäristötekijöillä, niin mitä on. Ja siis ympäristötekijät viittaa siis myös siihen, että jos yhteiskunnassa työntekijät ei palkkaa sun nimen takia sua töihin, niin todennäköisesti sit meillä on tietty ryhmä ihmisiä, joita ei nimen takia palkattu töihin, jonka takia ne todennäköisemmin ei ole töissä, jonka takia ne on todennäköisesti työ, enemmän työttömiä. Tässäkin me voidaan miettiä, että onko se, onko se geneettinen syy, vai onko se syy siinä, että se työnantaja palkkaa nimen takia. Jänniä, jänniä päättelytehtäviä kyllä. Onko poliittiset somalit katseleet omaa TVtä internetin kautta? Joo totta kai, mä siis, siis sitä, että et, et ne, et ne, et ne, et ne ei saa mitään tietoa yhtään mistään, mutta mut vaan lähinnä siis sekin, se, sekin on hyvä huomata tai ymmärtää, että tota... Et meillä on suomenkielisenä vähän eri tavalla tarjolla suomenkielistä sisältöä, missä me voidaan tietää, suomalaisessa, mitä suomalaisessa maailmassa tapahtuu, kuin vaikkapa somalian kielellä. Ähm. On, on mielestäni vastuutonta lupailla uusia maksuttomia palveluja tilanteessa, jossa nykyisinkään ei tunnu olevan varoa aivan kaikkea ei voi eikä pidä sälyttää yhteiskunnan tehtäväksi ja maksettavaksi. Se vasta ihan mihin tahansa asiaan näin joka kerta. Mut. Ei tietenkään puhtaita ne ole, mutta jokseenkin eri mieltä. Laillisia laittoman ei pidä hämärtää fasilitoimalla huumeiden Ei se kelaa, jos, jos tota, joku piikittää puhtaalla neulan likasen neulan sijasta, niin se fasilitoit se huumeiden käyttöä. se joka tapauksessa piikittämästä. Piikittää puhtaalla neulalla, niin se fasilitoit sitä huumeiden käyttöä tai jotain. En tiedä. Niin kauan, kun huumeet ovat laittomia, niiden myyntiä käyttöä hallussa pitää, pitää pyrkiä torjumaan. Vastauksena vaan hakata niitä ihmisiä sitten Se auttaa. Aha, maailman parantaminen mainittu, mistä oli mainittu. Aha, niin joo. Varmaan pitäisi leikkaa kehitysavusta, kyllä, Helsingin kaupungin budjetista. Aha, ja maahanmuuton tukia me, kuten me tiedetään Helsingin kaupungissa, budjetissa on ihan hirveä lovi, just nimenomaan maahanmuuton takia. äärimmäisen iso. Siis. Varsinkin se kehitysapu, mitä Helsingin kaupunki laittaa yli 50 prosenttia niiden budjetista. Avokatiset huuhaa järjestöille. Kiinnostaisi tietää, mitä on huuhaa järjestöt. Etenkin maahanmuuton mutta ne kotouttamiseen liittyville voidaan lopettaa. Eikö niin pitänyt integroitua? suomalaiseen kulttuuriin, vai niin, että niin ne pitäisi olla ollenkaan Suomessa, ne ei valkoihasia. Myös maahanmuuttoon ja kotouttamiseen liittyvät toimenkuvat voidaan lakkauttaa. Palveluja voidaan nostaa yksityisiltä tuotteita, jos Se on selkeä näyttää siitä, että tämä todella synnyttää säästöjä. Mahtipontisiin rakennushankkeisiin aina suuta kriittisesti. Koulut ja kirjastot ovat kunnan keskeisiä palveluja, niistä tulee leikata viimeisenä keinona. Tästä mä olen samaa mieltä. Mutta ha mitä, mitä siellä koulussa maahanmuuttajia paljon? Olet sä, sä et miettinyt loppuun asti tätä hommaa. lisätä. Paitsi jos koulussa on paljon maahanmuuttajia, niin se voi leikata. <coughs> Aha, kristilliset perinteet. No ehdottomasti samaa mieltä. Hetkinen, eks eks Mulla onko hämärä muistikuva? Ei siis tarkoita, että se voisi näin, mutta mä vaan rupesin miettimään tässä tähän liittyen. Kristillisyys on kiinteä osa suomalaista kulttuuria ja perinnettä ja niiden välittäminen on yksi kasvatuksen tehtävä. Ihminen, joka tuntee itsensä ja kunnioittaa omaansa, pystyy kunnioittamaan myös muita terveellä tavalla. Tämä on mielenkiintoinen aina että, et, et, tota... tässä itse asiassa jotkut natsit on eri mieltä, <laughs> koska tota, heillä, on, heillä on erityinen viehtymys nimenomaan suomalaiseen pakanallisuuteen, eikä mihinkään tämmöisiin tuontituotteisiin <laughs> muualta et siis, tota... Tämä on vaan mielestäni mielenkiintoinen, vaan, että missä vaiheessa me katsotaan, että, et joku uskonnollisuus on osa jotain ää, tota, kansakuntaa tietyllä tavalla. Että onko meillä siis joku aikajakso, koska siis kristinusko on vähän kuin väkisin tuotus Suomeen. Se ei ole se ei yhtä vaan yhtäkkiä tapahtunut täällä. Niin tota, että jos on tarpeeksi pitkään sit ollut joku väkisen tuota uskonto, niin sit se on vaan osa sitä kansallista perinnettä. Mutta on ehkä sitten semmoinen, tota, mitä nationalistit voi keskenään väitellä, koska kuten sanottu, me tiedät, että kun natsit on tästä hyvin eri mieltä. Perelle pitää maksaa kuntalisää. lisää. Joo, no, samaa mieltä, huh huh. Mutta varmaan pitää nyt. No niin, ruotsin kieli juttu. Tuskin tällaista mahdollisuudesta haittaa olisi, mutta pakollista ruotsin opetuksesta tulee pyrkiä eroon kaikilla kouluasteilla. Oho! Se pitää vastustaa ruotsia aina. Muista, pakkoruotsi, pakkoruotsi. pakko, ruotsi, pakko ruotsi. Haitta heti vain. Puhutaanko puhutaan maahanmuutosta. ja siis, jos me mietitään aina niin dialektisesti asioita, niin jos joku vastustaa haittamaahanmuuttoa, niin joku kannattaa haittamaahanmuuttoa. Nyt meidän me pitää nyt miettiä, että mitkähän puolueet täällä Suomessa kannattaa haittamaahanmuuttoa. Nämä hienoja nämä tota, uudet termit, tai ei uudet, on pitkään liittynyt termi, mitä on tota, ollut tota, perussuomalaisilla hommafoorumista 2010 lähtien. Se alkoi olla enemmän esillä. Että tota, Joo. Helsingin suurin ongelma. Joo. muitakin asioita, mutta ehdottomasti tämä on suuri ongelma. Ja uhka sekä talouden että turvallisuuden ja sosiaalisen eheyden kannalta. Ah, sosiaalinen eheys. Uh. Myös gettouttaa lähiöitä ja eriyttää kouluja. Humanitaarinen ta humanitaari tuli taas vaihteeksi. Perheperusteinen maahanmuutto on haitallista lähes kauttaaltaan ja työperäinenkin maahanmuutto suurelta osin. Ai työperäinenkin maahanmuutto sitten miettinyt tätä, että jos on työperäistä mutta ne voi olla valkoisia ihmisiä. Daa. Toki sitä kannata. Tata. Tässä me päädytään siis taas siihen, että kun me otetaan siis edelleenkin, että jos meillä tulee ihmisiä, niin siis se on ihan validi väitä sanoa, että turvapaikan turvapaikanhakijat on todennäköisesti isompi ongelma ihmismassana. Mutta tässä nyt taas meidän, tämä niinku logiikka on vähän semmoinen, että et, et, joo, me voidaan tehdä tämmöinen kylmän looginen laskelmointi mahdollisesti. Ja tämäkään ei kyllä sinällään päde niin kaikissa eri, eri keisseissä. Meillä on myös toissijaisia keissejä. Tota, Mutta se liittyy tähän samaan esimerkkiin, mistä puhuin siitä, että tota, että et, kyllähän mä voin myös mennä kadulla nähdä jonkun, joka tarvitsee apua ambulanssissa, ja mä, tai niinku, tarvitsisi ambulanssikyydin, ja sitten miettiä, että soitaks mä ambulanssi sen perusteella, että kuinka paljon siitä hyötyy yhteiskunnalle siitä ihmisestä, että todennäköisesti mä soitan se ambulanssi joka tapauksessa. Et kun me puhutaan siis siitä, että et jos jossain maassa on kriisi, on sitten nälähätä tai sisällissota tai mitä tahansa muuta, niin noin yleisesti ottaen... Niin me ojennetaan kättä sitten niillä tyypeillä. Niin kuin Suomi on saanut apua esimerkiksi Ruotsilta, sillä että ihmisiä on voinut mennä sinne. Pakoon ikäviä asioita, niin on he, hekin ollut siellä ongelma. Mutta me yleensä ongelmista huolimatta autetaan ihmisiä. Joka on tajunnan räjäyttävää, mä tiedän. Mutta sitten siellä edelleenkin kylmänkin laskelmoja vastissa voit nähdä, että siitä on hyötyjä. Mutta sitten on tietenkin tämä kuuluisa kysymys siitä, että mitä jos 100 miljoonaa tai sitä 30 miljoonaa tyyppi yhtäkkiä muuttaisi Suomeen, niin aiheuttaisiko se ongelma Suomelle? Niin mä voin sanoa, että joo, aiheuttaisi ongelma. Et, et se on totta, että jos yhtäkkiä sitä 30 miljoonaa ihmistä vuotaisi tänne, niin joo, totta kai se olisi ongelma. <laughs> Missä oot saanut päähän, että ihmisiä värin perusta? En mä tiedä. En mä, siis, en mä, ei mitään hajua putkahti jostain. Mun mielestä siis kaikki persot on natseja. Ne on siis Adolf Hitlerin verrattavissa. Et joo, tää, on mun näkemys. Mä, mä, oon tätä mieltä. Dun, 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 dun. dun. Kuntani pitää edistää oleskeluluvan saaneiden turvapaikanhakijoiden kotoutumista. <coughs> Valtion tosiaan maavuutta pitää lakkaa kokonaan. <coughs> Kotoutumisen tulee lähtökohtaisesti ö, olla tulijan omalla vastuulla. Jaha. kotouttaminen. nielee niin valtavasti veronmaksajan raha Valtavasti veroma- Valtavasti. Ja mä tiedän, että se on valtion budjetti, jos et koskaan valtion Huhu, vittu. Kerrotko, 80 prosenttia valtion budjetista menee tota, kotouttamiseen. on hirveätä. Kannattaa, kannattaa googlettaa itse ja selvittää. <coughs> perustua mihin. Mä sanoin, että en mä tiedä, se vaan, se vaan tulee jostain, mulla, mulla on, jostain sitten semmoinen näkemys, että kaikki perustuu hitlereitä. En mä voisin sanoa mitä, mä, mä, mä syön tofua paljon, varmaan vaikuttanut mun aivoihin toimintaa tai jotain. Äh, mut Mutta niin, siis, jos <coughs> me puhutaan yleisesti niin kotouttamisesta, niin siellä varmasti voi olla ehkä jotain huonoja tai muuta, mutta tämä on vähän sillä mun mielestä omituista, että, että kun osa sitä retoriikasta on sitä, että pitää olla maassa maan tavalla, niin sitten, sitten se on vähän ristiriitaista olla se, että jo kotouttaminen on täysin turhaa ja sitä ei pitäisi tehdä. se, eikö se, eikö se ole just sitä, mitä te haluatte vai mitä? Vai onko se sitten, en mä tiedä, onko se siinä ehkä se, että no voi olla, että vastauksena on sit se, että ne, ne itse tekee sen, mutta tota, en tiedä. Kyllä se on maassa maan tavalla. Kyllä, kyllä, se on maassa maan tavalla. Ja turha selitellä kenenkään että jos tulee maa, rikokset, niin voi joku puolustella toimintaa. Just näin. Tata, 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 tata. Korttelikirjastot ovat parempi vaihtoehto kuin suuret keskityt ja usein rauhattomat laitokset. Mun mielestä molempia voi olla. Siis on kuitenkin tota, siis niillä on eri toimintoja. Siis on olemassa esimerkiksi pelkästään musiikkikirjastoja, mutta on olemassa myös tosi massiivisia kirjastoja, mitkä on myös osaltaan tietyllä tavalla niinku, oma, niinku arkkitehtuurillinenkin hienousi tässä on. Ja tota, sitten on tota, pienempiä kirjastoja ja muita. Mä en tiedä, miksi, miksi ei voi olla molempia. Tämä oli se Oodi. Oodi oli se nimi, joo. Kyllä. Da, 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 Oliko jotain hauskoja vielä vastauksia? Suurin osa ihmistä haluaa olla kotona rauhassa, meteliä ei pääse karkuun. Kyllä. Aha, no se oli kyllä aika lyhyt vastaus. Identiteettipoliittinen rummutus se ei kuulu kunnan tehtäviin. Ja se on ehkä vähän silleen, että... Ähm, tämä niin identiteettipolitiikka -termi on aina vähän silleen mielenkiintoista, koska Persut esimerkiksi tekee identiteettipolitiikkaa, joka aina silleen, hmm, se on, se on identiteettipoliittista rummutusta. Koska siis se on identiteettipolitiikkaa, jos sä oot silleen, että kukaan ei kuuntele keskiikästä lihaa syövää valkoihasta heteromiasta. Se on <coughs> onneksi olka identiteettipoliittista rummutusta. <coughs> Mutta tota, joo. Mikäs siinä? <coughs> Ui vitsi. Päästi meidän logiikan maisteri päät päätelmään, että jos matkustajat ei tosiaan maksa matkoista, joku muu maksaa. Huhhuh Kyllä. Uhuh. Uh uhuh. Uh -huh. Persot tekee, mutta ihan rummutus ole kunnan tehtävä. Mitä? Ai vitsi, totta. Oi vitsi, mä tein loogisen virheen. Ootas nyt. Mitä mä korjaan tänä? No siis sillä, että, että sä voit freimaa sen identiteettipoliittiseksi rummutukseksi, mutta sit sä voit myös miettiä, että tota, et kunnat myös saattaa esimerkiksi puhua vaikka veteraanien puolesta, niin onko se identiteettipoliittista rummutusta. Et me puhutaan siis siinä mielessä kuitenkin, niin kuin, että me ollaan jonkun ihmisryhmän kannalta, koska kunnat myös saattaa vaikka, en mä tiedä, olla sellainen, että hei kuura ku, päivä, jees cool juttu tai jotain muuta tällaista, että onko sekin niin kuin identiteettipoliittista rummutusta. Aha, kaupungin tulee pyrkiä siihen, että ne muuttaisi mahdollisimman vähän gettoutumista ja muita ongelmia aiheuttava väestö. Sekoittumisella, sekoittamisella ei huono muuttoliikkeen ongelmia voi ratkaista. No sehän just niin kuin jos sanot niin. Tota, ongelma ja aiheuttava väestö, niin tää on aina mielenkiintoinen siis tää, tämän asian haarauttaminen tietyllä tavalla. Että jos sulla on tota, jos sulla on kantasuomalaisia, joilla on ongelmia, joilla on vaikka päihdeongelmia, rikollisuutta tai muuta, niin se johtuu aina yhteiskunnan asioista tai muusta. Mutta jos jollakin, joka on ei-valkoinen arjalainen, niin silloin näitä ongelmia, niin se johtuu hänen geeneistä, eikö siis kulttuurista. Niin tämä on, on aina mun mielestä ollut mielenkiintoinen sellainen jaettelu, mikä aina tapahtuu sen on loogisesti pakko päteä, koska jos sä sanot, että, että, ongelmat, mitkä aiheutuu, johtuu tietystä väestöryhmästä, niin sen on loogisesti pakko pitää paikkaansa, että sä väität, että se on nimenomaan siitä väestöryhmästä johtuva, eikä, to, eikä toisesta väestöryhmästä toisen toisella väestöryhmän reijosta ominaisuutta. Jolloin sä sanot tietenkin, että se on kulttuurillinen piirre, mutta halla ja esimerkiksi poraista tästä, että haluatko kertoa tarkemmin tästä kulttuurillisesta piirteestä, mikä siinä kulttuurissa, mikä somalian kulttuurissa semmoinen asia, niin se voisi olla vähän se, no tota, siinä on yksi semmoinen aut, tavalla auttina siis sillä, että pääsee pois siitä tilanteesta, niin on siis sanoa, että me ei haluta ongelmaisia ihmisiä Suomeen. Mutta sitten siinä kysymys on se, että no miksi me ei ongelmaisia ihmisiä Suomesta. Ja sitten sillä ei tietenkään, koska ne on Suomen kansalaisia ja me voidaan sitten sen jälkeen alkaa poraa siihen, että tota, okei, okay, miksi sä arvostat hirveän paljon Suomen kansalaisia, mikä siellä on, ja voidaan sitten poraa sieltä nationalismiin tai sit siihen, no, okei, okay, valkoisti varmasti missä aiheessa haluttu mainita. Ää, mutta aina vaati sitä, että pääsis poraamaan jotain ihmistä siitä aiheesta tarkemmin. Dan, -dan, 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 -dan. Hei, lupu on hullusta kasvustrategiasta. Kiinnostaisi tietää, että Helsingin suuruuden hullu kasvustrategia ja uusien asukkaiden haalimiset keinoilla millä hyvänsä. Se on kyllä mielenkiintoinen, mielenkiintoista olla sillä Helsingin kaupungin vasta. Ja mä haluan, mä että Helsinki, tota, et se ei kasva. Mä haluan, että Helsinki kuihtuu. Se on hyvä asia. Toki, se sellainen kepulaisena tavoitteena, että jos on tämmöinen just kepulainen unelma siitä, että, tota, että meillä ei ole mitään isoja kaupunkeja, vaan meillä on tämmöisiä prisma-keskittymiä, että, et kaikilla on tota, rivitaloasuntoja, ne käy autolla prismassa, tyylisiä juttuja, niin sillä on toki. Tässäkin <coughs> tässä Maahanmuuttaa, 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 maahanmuuttaa. Hyvä Moni ohjeja, se maahanmuutto, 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 Oliko ne hyvä lepelikko, jos moninaista siirry vähemmän ahdistavia ja asettavia aiheeseen toisella? Joo, suosittelen. Ei kannata olla. päättäväisyyttä tarvitaan kyllä, mutta toisaalta niin tarvitaan kompromissejakin. Ja se oli hyvä sentri- sentrismi vastaus. Kaupungistumiskehitystä voi kyllä jarruttaa poliittisesti, jos vaan tahtoa. Joo, voi jarruttaa. On, si on varmasti myös huonoakin kaupungistumiskehitystä. Saata sitä julkisen vallan puuttumista raskaammin, kun on täällä pitkään totuttu. Joo, siis koska no, just tää, et sun pitäisi estää ihmisiä muuttamasta esimerkiksi. Tai toki sä voit muillakin keinoin, mutta siis semmoista raskaammat työkalut on vähän <lopitse> hankalia, <lopitse> hankalia tota, toteuttaa. Vihreät tekee sitä aika tehokkaasti. Ää, mitä siis julkisen vallan puuttumista vai mihin viitataan Löytyyköhän tää muuta? Miksi Henry Lindros on tuttu? Tää on niinku tutunäköinen tyyppi. Ää, näivettää Helsinki. niin kuin ne mädättää. <coughs> siis. Mä on kyllä samaa mieltä siis, että vihreät on ihan perseestä, varsinkin Helsingissä, erityisesti Helsingissä. Siitä mä oon kyllä samaa mieltä. Äh, poliittinen kuva John Adams, nice. Kamppailuseuran puheenjohtaja. Kivikon ampumaurheilukeskuksen toteuttaminen. Ä äh äh. Liharuoka on tutkitusti tärkeä ravinnon lähde lasten kehityksellä. Niitä tämä, aivot kehittyy, jos syö lihaa. Jos ei syö lihaa, niin aivot ei kehity. Ei vitsi, siitä se johtuu moni typerä. Ei se syödä lihaa lapsena. Ja mä, mä en nyt saanutkaan päähän, että kuka toi mahdollisesti jo. Kimmo Veijalainen. Maximilian Leberl. Vitsi, että on hieno nimi. Tämä on muuten vika. Me ollaan oltu vähintään samaa mieltä. Mä pakko kli klikkaa tätä. Itse toi hieno Maximilian Leberl. että. No mikromekaanikko. Hetkinen, mikä, mikä on mikromekaanikko? Osaako se joku Mulla ei vaan hiiteet korjaa mikroja? Poliittinen se kun Pitää sitä. Mut sellaista. Jatketaan Maximilian Leberlin läpikäymistä. Mä en tiedä, vastausta, M mikä on mikromekaanikko. Helsinki ensin. Keskitytään Helsingin ka kunnallispolitiikassa kampukalaisten etuihin. Panostaa kulttuuri- ja taloudellisen ja yksilön valinnan vapautuun. Yksityisautolu. Helsingin yrityksellä houkutteluvuudella on tärkeää, että kulkeminen sujuu jouhevasti. Yksityisautolu on just se vastaus, mitä isoissa kaupungeissa käytetään. Vittu, todellakin. Oltapa yksi toimiva liikkumismuoto. Se on äärimmäisen hankala ollut Helsingissä. Tässä no, on tietokoneella tapahtuu. Modemi meni pois päältä du, du. Pullis diu diu diu. se kello sepätä ah, joo niin mikro makro pienet asiat isot asiat joo järkevää. Nyt aletaan jo liioitella aikaisemmin oli puhe kerran viikossa mitä. Ö, en vasta kasvisruokapäivää mut sitä ei saa lakiin kirjoittaa <lain> kone pitäisi pystyä päättämään itse. Ö, aikaisemmin oli puhe kerran viikossa Ö, kerran viikossa Ö, okay, selvä. <coughs> Nyt on kriisi aika, mä kävin rahassa työpaikat ei tosiaan. Milloin Milloinhan ei ole kriisin aika? Alaikäisiä ei tarvitse rohkaista ja täysikäistä mä itse asiasta. Ää, mä en tiedä, onko se ihan rohkaisua siis, että tota, mä en tiedä, jos joku, on, joku on alkamassa panemaan, niin se, että sillä että jaha, mitä? Ei, nyt ole rahaa. No en mä näköjään tarasta seksi. Niin... Toki onneksi vastuullisesti ihmiset tekee näin, mutta tota... Mm... Teresi kuulemma huonot makkulat. jota on tää inter... left internet. Ketään veronmaksaa pakottaa kustantamaan suoraan toisten huonoja tapoja. Tämä on moraalitonta. Eeem, niin kai se voi niinkin sanoa. <coughs> Mitä? Mikä on 2 prosenttia sadasta ja mikä on 2 prosenttia tuhannesta? Oota mm -mm. Ootas, että mä oon vasemmistolainen. Tää tota talousmatematiikka. Oota, 20 prosenttia, se 20? Tuhannesta, onko se 200? Taitaa olla. voidaanko miehen vastaukset? <tosio> Voidaan. Hetkinen, minkä puolueehdokas se oli? Mä, mä, en enää, mä en enää pysy missä kaikki liikkuu. Ei eh niin se oli per, Mutta hetkinen, mä en nähnyt sitä. Niin aina niin se ei ole Helsingissä. Missä, missä, kunnassa se on? Tai se on tullut tuossa vastaan, tai se mun silmiöihin. Mutta missä kunnassa se on? Tampere. Okei. Okay. kulttuurimme arvoja me ei totta kai. Mitä? Intialaiset lääkärit, brasilialaiset kauneuskirurgit tai kiinalaiset äh, informaatikot valitettavasti muuta Helsinki. Mistä sinä tiedät? Mutta miksi, miksi nämä ovat brasilialaiset kauneuskirurgit? Tämä <tuh> Joo, <coughs> no niin kato, tää, tää ymmärtää tämän, Mitä? Hallo ei ymmärtänyt, mutta tää ymmärtää. Olisiko parempi, jos turvapaikka hakee teille kieltä tai tunne Suomen kulttuuriarvo? Meillä on perso, joka ymmärtää kotouttamis. Uhuh. Meillä, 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 on järkevä perso, joka ymmärtää omiakin asioita. <coughs> tällä hetkellä tehdään pride lipu koska Helsinki pysyy neutraalina osapuolena tässä asiassa. Ja neutraalius on kyllä hieno termi. Tota, pitäisikö, pitäisikö sun mielestä olla tota, ihmisoikeuksia hommalla vai en? Mä ajattelin olla neutraali tässä asiassa. Ah, tota, mm. Ei, ei, ei mielipidettä. Epäturvallista, epähygienistä ja epäreilua. Niin se on epäreilu. Myös tämä epäturvallista, niin kiinnostaisi tietää, että mikä on näkemys siitä, että että, että, että kun, mikähän on onnettomuus siiskin yksityisessä verrattuna vaikka no, joukkoliikenteessä yleisestikin ottaen. Epähygienisyydestä me voin nyt olla kyllä samaa mieltä. Epäreilua on nyt kyllä vähän, mä en tiedä mitä. Maksaako ahkera pyöräilijä tai itsensä kipeäksi maksava autoilija muiden liikkumista? Miten verot toimii? Kukaan ei tiedä. Jos ei saa johda ottaa tatuointa tai ajaa, ei saa äänestää. Nonni. tarvitaan <tosimus> vahvoja johtajia. Mitä muuta poliitikot ovat heikkoja? Näis. Nice. Varmata pyöräilijä voi vaikka tarvita autoilijan. Tuo on pitää paikkansa.